No niin, moikka! Mä ajattelin kuvata tällaisen Winskin varusteesittelypostauksen. Ja sillä ei nyt ole kauhean paljon noita varusteita, kun se on ihan uusi heppa. Mutta mä voisin näyttää, mitä sillä on niinku nyt tällä hetkellä. Winskillä on tällainen fleeceistä tehty pinteli, jonka mä sain KHT Kartanokummun kisoista. Sieltä sai ilmaiseksi pinteleitä, niin päätin sitten ottaa yhden ylimääräisen Winskille. Se on tällainen tummansininen, jossa on tämmösiä valkoisia lumihiutaleita. Sitten sillä on kans tällainen riimu, joka on vähän tämmönen Miklen tyyppinen, ja se on siis ollut entiset kuolaimettomat Miklemit, mutta mä oon nyt säätänyt niistä riimun tälle. Ja ihan hyödylliset ja ihan käyttökelpoiset on ollut. Sitten Winskillä on tällaiset Oritello Delien tekemät suitset, remonttisuitset. Ja nämä on ollut tosi hyödylliset ja käyttökelpoiset kans tuolla Winskillä, kun sille ei viitti kauhean vahvoilla mennä. Niin nämä remonttireiskat on nyt ollut ihan hyvät. Ja tässä on tällainen kiva otsapantakin, tämmönen punainen. Ja Winskin varusteväri on siis punainen. Sitten Winskillä on tämmönen punainen riimunaru siis, ei riimu. Ja se on tämmönen tosi lyhyt. Mut Winski ei kauhean pitkää tarvitse, kun se on vähän tämmönen hulivili. Sitten tässä on Winskin kisasuitset. Mä en nyt yhtään tiedä, mikä näiden suitsien nimi on, mut nää on tällaiset tässä on tämmönen leveähkö toi paremmin. Ja nääkin onhan nivelet. Joo, nääkin on tosi kivat ja tosi kivan väriset, kun nää on tämmöiset perusvalkoiset hyvät kisasuitset. Sitten Winskillä on 2 loimea. Eka on tämmönen punainen KHT Onnenapilan tekemä. Ja tää on tällainen tarkenna. Anteeksi, mä en nyt oikein osaa. Niin tällainen että on ommeltu eikä kuumaliimattu, kun mä en saa kuumaliimaa. Joo, en osaa tikata. Tällainen tosi kiva, mä tykkään tästä ihan sikana. Ja tässä on tämmönen, mulla on tosi huono kaulapehmuste tai tällainen. Joo, mennään vaan seuraavaan. Ja sitten tääkin on, tässä on nyt vähän Winskin hiuksia. Tai jouhia tai mitä ikinä onkaan, miten sanotaan. Ja mä oon siis itse tehnyt tän, kuten varmaan huomaa. Ja joo, nää on tämmönen ihan perus. Ei kauhean pitkä punainen fleeceloimi. Ja niin. Tässä olikin nyt kaikki Winskin varusteet. Toivottavasti tykkäsit. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!